Tähän näköjään tullut jotain sosta mielenkiintoista. Yksi on tää tämmönen. Portaissa on nyt tässä ruosteiset, mutta tässä kaiteet. Tosin nämä kaiteet on vähän tämmöset, että niiden läpi putoo. Eli ne ei ole täysin semmoset kiinteät objektit. Sitten näihin on näihin portaiden näihin rappusiin, näihin sementtirappusiin, niin korjaan betonirappusiin, niin laitettu toiset rautaset reunukset. Onhan se hyvä. Tää on hyvä tää realistisuuspäivitys. Onkos täällä... Tää on ennallaan ainakin toistaiseksi. Oikos täällä... Niin no täällä ei mitään muuta erityistä nyt vielä ole. Tässä yksi toinenkin juttu siitä.